No niin, kerrataanpas pilkkusäännöt nyt tämän kuvan avulla. Eli ensimmäisenä tuossa on virke minä juon maitoa ja syön puuroa. Ja siinä on nyt siis 2 päälausetta. Ja nyt sitten mietitään, että tuleeko tähän kohtaan pilkkua. 2 päälausetta. No siinä tapauksessa mietitään, onko niillä jotain yhteistä. No kyllä on. Minä juon ja minä syön. Elikkä niillä on yhteinen tekijä, minä. Silloin ei laiteta pilkkua päälauseiden väliin. Mutta sitten tämä toinen esimerkki täällä. Minä juon maitoa ja Matti syö puuroa. Siinä on nyt sitten edelleen 2 päälausetta. Tiedät sen siitä, että tässä on rinnastuskonjunktio. Ja kun mietitään, että tuleeko tähän nyt sitten pilkkua, niin siihen tulee, koska näillä lauseilla ei ole yhteisiä lauseenjäseniä. Minä juon maitoa, Matti syö puuroa. Ei ole mitään yhteistä. Pilkku väliin. Mutta sitten tämä 3 täällä. Aamulla minä juon maitoa ja Matti syö puuroa. Edelliseen verrattuna muuten samanlainen, mutta tänne on lisätty tämä aamulla. Ja silloin näillä 2 päälauseella onkin yhteistä. Aamulla minä juon ja aamulla Matti syö. Eli ei voi laittaa tähän pilkkua. No, sitten on vielä tämä 4. esimerkki. Minä syön, koska olen nälkäinen. Ja nyt tämä on erilainen verrattuna noihin 3 edelliseen. Niissä oli kaikissa 2 päälausetta, mutta tässä onkin päälause minä syön. Ja sitten täällä onkin koska, ja sä tiedät, että koska on alistuskonjunktio, eli se aloittaakin sivulauseen. Ja silloin on helppo muistaa, että pää- ja sivulause erotetaan aina pilkulla, eli pilkkuväli.